Ensimmäinen vinkki sulle on semmoinen, että ohjaa kaikki sun mainokset jonnekin laskeutumissivulle, jonnekin ländärille, jonnekin kampanjasivulle, mikrosaitille, jossa on konversiopiste. Konversiopiste tarkoittaa sitä, että ihminen voi jättää yhteystietonsa ja sä saat siitä myyntiliidin. Ja se jättää sen yhteystietonsa, jos sulla on jotain mielenkiintoista annettavaa. Eli pohdi myös sitäkin. Nyt on hirveän tärkeää tietää, että vaikka sä yrität optimoida sun sivuja ja sä ostat mainontaa, niin sä oot kuitenkin osa kokonaisuutta, osa sitä internetin isoa sfääriä. Ja nyt sun on hirveän tärkeää tietää, että mikä on se sun positio sinne sun kilpailijoihin. Ja sä oot valinnut ne sun tärkeät hakusanat, ja tää sun täytyy selvittää. Yksi hyvä idea on se, että sä otat ison listan ulos sieltä järjestelmästä, Googlesta, tai missä nyt sulla onkaan, ja ajat ne sitten esimerkiksi HubSpottiin tai Semrushiin tai jonkin tämmöiseen hakusanatyökaluun, johon sä syötät sitten kilpailijat, ja sitten se työkalu kertoo sulle, että missä sä olet. Ja nyt kun sä tiedät sen sun position, ja sitten sulla on ne strategisesti tärkeät hakusanat, niin sitten siinä vaiheessa voit ruveta miettimään, että pitäisikö sun ostaa mainontaa tukeeksesi sitä sun positiota suhteessa kilpailijoihin. Sä voit kokea, että sun yritys on tosi tärkeä, se toimiala on ihan fantastisen hieno, missä sä oot, mutta jos ajattelet sieltä asiakkaan kannalta, niin ei sä ajattele sitä sillä tavalla. Sä ajattelee sillä tavalla, että sillä on joku ajatus, idea, mä haluan tehdä, mä haluan ostaa, mä haluan mennä, mä haluan tietää, joku tämmöinen kysymys, jonka se esittää hakukoneelle. Ja se ottaa sieltä ensimmäisen vastauksen, jonka se saa. Ja tällöin, jos et saa siinä ensimmäisenä, niin se tuskin tulee enää katsoa, että mitä sitten, vai mitä sä itse ajattelet. Toimiks sä niin, että sä käyt koko Googlen läpi ja muodostat käsityksen? Ei. Sä tiedät sen tosi nopeasti. Tällä on hirveän tärkeää tietää, että sä oot siellä ensimmäisenä ennen sun kilpailijoita. Luontainen haku, se on erittäin hyvä asia, nostaa sut ylös, mutta sit mainonnalla sä voit tukea sitä sun positiota suhteessa kilpailijoihin. Älä toista liikaa. Jos sulla on semmoinen hakusana, mitä sä koet olevasi tärkeä, niin se, että sä meet ja kirjoitat sen joka toiseen virkeeseen, niin aiheuttaa semmoisen tilanteen hakukoneessa, että se laskee sitä alaspäin. Ja silloin, kun se laskee sitä alaspäin, niin koko sillä työllä ei ole mitään arvoa. Mä sanoisin, että semmoinen 5 kertaa se hakusana kannattaa siellä olla. Sitten sulla kannattaa olla useita hakusanoja. Sun kannattaa käyttää jotain semmoista työkalua, kuten HubSpottia, siihen, että kun sä kirjoitat sitä tekstiä, niin sitten se työkalu koko ajan tukee ja auttaa sua siinä tekstissä. Ja muista sitten, että se mainonta, jota sä sitten ostat näihin hakusanoihin, niin kannattaa olla sellaista, jossa sä et pääse siellä Natural Search-puolella sitten ylös.